Moro! Täällä taas. Ei olla oikein talvipyöräilijöitä, niin me ollaan ollut talvella täällä JVK-kuntosalilla tekemässä pikku puuhasteluja. Meillä on pari vierasta täältä Riuskalta, kenen valmennuksessa ollaan oltu. Tästä on pari herraa. Eetu, moro. Mä oon yksi Riuskan perustajista, fysioterapeuttikoulutukseltani ja voimanostaja. Ja meikä on Leevi, kanssa Riuskan perustajajäseniä, ja mulla taas on tausta liikuntatieteistä ja keihääheitto on oma laji. Tosiaan Eetu on meidän toinen coachi. Ja me ollaan tää talvi reenattu näiden jätkien kanssa, niin mitä meillä on ohjelmassa ollut ideana tänä talvena? No joo, tänä talvena on ollut aika lailla toi pyöräily silleen ajatuksena, että siihen vähän potentiaalia rakennettaisiin näille jätkille. Ja ollaan tosiaan tuon Leevin kanssa sinne keksitty monenlaista tekemistä, että vähän nopeusominaisuuksia rakennettu ja lisää maksimivoimaa sinne, että mä nyt oon useamman talven teidän kanssa tässä tehnyt hommia aiemmin. Mutta nyt vielä oikeasti lähdettiin silleen laadukkaasti panostaa siihen sellaiseen ehkä lajiomaisempaan voimaharjoitteluun. Toki ei se nyt ehkä pyöräilyä vielä ole täällä salillakaan, että ihan sitä perustekemistä, mitä kaikki muutkin tekee, mutta sitä nopeutta ajatellen myös, että se siirtyisi nyt sinne polkimeen myös. Olisi siihen polkimeen sitä potentiaalia tuottaa voimaa. Mitä muuta kannattaisi huomioida pyöräilyssä muuta kuin se, että jalassa on voimaa? No kyllähän se, että jalkojen voimantuotto on siellä turvattu, niin meillä pitää olla vahva keskikroppa. Ja teidän kohdalla se on ehkä tarkoittanut sitä, että ollaan treenattu sitä keskikroppaa varsinaisesti ihan silleen eristettynä, mutta myös niitä kovia nostoja, maastavetoa, rinnallevetoa, kyykkyä, niitä mitkä kehittää oikeasti sitä tukea sinne vartaloon. Ja sitä kautta saadaan myös pyöräillessä, että et sä voi olla siellä semmoisena nuudelina, semmoinen mato vaan, joka roikkuu siellä istuimella nyt jotenkin. Että pakko olla niin kuin jämäkkä kroppa, jos halutaan voimaa sieltä jalasta sinne polkimeen. Ja sitä kautta myös taloudellisuutta ehkä siihen polkemiseen. Te olette aika pitkiä matkoja tässä nyt sotkenut, niin se on pakko olla myös aika taloudellinen sen yhden polkasun, että se on mahdollista ylipäänsä. Ja siihen tarvitaan voimaa. Niin kuin Eetu tuossa heittikin perusteet, että mitä täällä ollaan tehty, mutta Leevi voisi vähän tarkentaa, että minkä takia näin ollaan tehty ja mitä me ollaan tehty. Elikkä lähdettiin silleen tuossa ohjelmoinnissa siitä liikenteeseen, että ensimmäisenä mitä lähdetään tekemään, niin aika pitkillä sarjoilla kuitenkin lähdetään hakemaan alkuun sitä lihasmassan kasvatusta, eli hypertrofiaa, että saataisiin sitä kautta lisää potentiaalia myös sitten sinne maksimivoiman ja siihen liikennopeuden kehittämiseen. Ja nyt sitten siitä pikkuhiljaa ollaan menty kohti niitä isompia kuormia, myös vähän semmoisia spesifempiä liikkeitä kohti, mutta se on ollut tavallaan se kaiken perusta, että haettaisiin sitä lisää lihasmassaa, ja mun mielestä sitä lihasmassaa myös tarttuu aika kivasti äijillä, että mitähän tuossa eka 8 viikon aikana tuli useampi kiloa molempiin ukkoihin lisää painoa, että ei nyt ihan harakoille ole mennyt. Penkillä tulee. Olisiko sulla Eetu mitään vinkkiä, että millä jos rupee lapoja, sormia, munia puuduttaa, niin pystyykö niitä ennaltaehkäiseen millään? Joo, kyllä mä uskon, että tuohon voisi löytyä vastaus tämmöisestä ihan siis nousujohteisuudesta vaan ja harjoittelusta, että se sormien puutuminen varmaan johtuu ihan siitä, kun hartiossa on niin paljon painetta, että se lihasten puristus itsessään, niin se vähän blokkaa sitä verenkiertoa tonne. Niin sit sitä voi sitä nousujohteisuutta lähteä hakemaan tämmöisellä reunotteluprotokollalla, että pienestä liikkeelle ja sitten pikkuhiljaa lisää sitä määrää siellä. James ei ole tällä kertaa meidän mukana. Ei tänne salille tullut mukaan, koska se luuli, että on kenneli ja se rupeaa aina kennelin kohdalla haukkuun ja räksyttää. Minkä takia me ollaan tehty kyykkyä ja rinnallevetoa ja muuta? No, liikevalinnat on pääasiassa pohjautunut siihen, että tehdään isoja moninivel liikkeitä. Siinä on se hyvä puoli, että saadaan liikuteltua isoja kuormia, ja toisekseen saadaan siinä kerralla myös useita päälihasryhmiä, vaikka sitä pyöräilyä vartenkin tehdään. Esimerkiksi kyykyssä tulee sekä sieltä se etureisi, tulee pakara ja kaikki mikä siihen fillarointiin vaikuttaa silleen keskeisesti. Ja sitten toki siinä on sekin, että päästään liikuttelemaan isoja kuormia, niin kyllähän se nyt ego ja munaakin vähän kasvaa, kun silleen treenaillaan. Ei oo kasvanut. Alkaa menee täällä hommat sen verran levottomiksi, että lähdetään varmaan tonne alakertaan katsomaan vähän liikkeitä. Mitäkä se pyöräilijä voisi täällä salilla jumppailla. Se James pelkäs. No, nyt tuli pyöräilijä salille. Mitä kannattaa tehdä ekana?
jonkunnäköinen alkuverryttely tietysti on ihan paikalla, että siinä niin noin fillaroitsijoille voisi olla ehkä paras homma se, että polkisi sitä kuntopyörää. Lämpö on tehty, mitä sitten pitää tehdä? Kaikista tärkein laji, eli penkkipunnus. Elikkä ideana siinä on laittaa kyynärpäät koukkuun ja sitten kädet suoraksi. Se on just näin. Me katsottiin netistä Tuupin kanssa, että jos pystyy penkkaamaan 3 kertaa 50 kilolla, niin pitäisi mennä kerran helposti 150 kiloa. Menee se, kun laitetaan tarpeeksi kireä penkkipaita. Ei tuu edes rintaa asti. 50. Ihan on dead. 15. En ole ihan vielä ostanut tätä näin. Kyllä se sen vielä ostaa. Semmonen homma Eetu, kun meillä ei kuitenkaan ole semmosia käsipyöriä. Niin miksi me tehdään penkkiä? No eihän se penkkipunnerus suoraan siihen pyöräilysuoritukseen varmasti vaikuta mitään. Mutta niin, onhan se taas sitten silleen niin monipuolisen liikunnan kannalta niin tärkeä myös huolehtia sitä ylävartalon voimista. Ja penkkipunnerus on kuitenkin ilmeisen mieleinen laji ollut teille molemmille, että olette niin tykännyt myös sitä kehittää. Niin, voisiko siellä olla sitten sitä syytä myös tämmöiselle oheisharjoittelulle, että kaiken ei tarvitse välttämättä aina edistää sitä sellaista niin aina päälajia siellä, että voi tehdä myös kaikkea muutakin mukavaa. Laitetaan Tuupille paita päälle, niin ruppee penkkitulokset nousemaan. Tämä pystyy päälle. Joo, Mitä? Joo, pystyy. Ootkohan sä ottanut lasten kompoihin? Tää on kyllä just sun kokoisella. Hyvä näköistä puuhaa. Oot sä Eetu pessyt on 60 vai? Varmaan 90. Joo. Sä oot vähän niinku kuule Captain America. No onko? Trikoot päällä. Saanko me viittamulle saa just? Kyllä saadaan. Tällä jos et oo 100 rintaan, niin on muuten... Mitä? En mä saa mun käsiä liikuteltua. Tarvitsä apua? En mä kyllä voi auttaa. Ei se on hyvä, niin... Vaaka lihaksiko? Sä näytät tosi urheilullinen. Ja nyt mennään aika kaukana kyllä pyöräilystä, että tällä pyöräilyn kanssa pitää tekemistä. Nyt vaan silleen, että nappaat tangosta ja sitten nyt sun pitää puskea rintakehää tosi voimakkaasti pystyy koko sen nostopajan. Hyvä. Hyvä. Ei huono. Ihan todella helppo. Ihan älytä. Siis ihan älytä. Joo, miten se tuntuu? Normipajalla helpompaa kuin tällä paikalla. Joo. Kuulostaa aika hyvä. Se alaspäin meneminen, Joo. se on aika vaikea, todella vaikea. Joo, siinä joutuu vähän tasapainottelemaan ja tekee kropallakin töitä paljon enemmän kuin normiteknissä. Että sinänsä niin toi on hyvä laji siinä mielessä, että se opettaa kyllä sitä kehon käyttöä paljon paremmin kuin normipenkki vielä. Hulluja ukkoja. Hyvä. Siitä vaan. Vähän lähti jo vasen puolella. Tuosta vaan muutamalla reilillä tullaan ihan kuule varmasti penkkipunnerta. Vähän ehkä tuntuu, että se niinku sai kyynärpäitä enemmän niinku leveämmälle, että se olisi niinku mennyt alemmas. Sä et ollut varmaan 10 sentin päässä rinnasta enää, että se tuli niinku huomattavasti alemmas. Joo. Se oli niinku nostona oli hyvässä asennossa. Joo. Et siinä nyt ehkä huomasi niinku vaan sen, että sitten kun sä et tavallaan ollut oikein niinku valmis siihen, että Joo, miten ei. nopeasti se lähtee liikenteeseen, Joo. niin sitten se ampuu niinku Joo, johonkin se- suuntaan. Vaikea olla, siksi vaan mestarit tätä harrastaa. Ja rahamiehet. Siellä nähdään, kun Mora vääntää pikkusen tempauksia, kun rinnalle menon alle menon harjalle. Jätkillä on ollut vähän ongelmaa siinä, että ei niinku oikein ole rohkeutta mennä sinne tangon alle ja kyynärpäin. Niin kuin te äsken nähtiin, niin nyt rupeaa olemaan sitä rohkeutta mennä myös tonne tangon alle ja näidenkin välillä saa tämän tyyppisiäkin. Eli tässä drillissä haetaan sitä, että rohkeasti uskalletaan tiputtautua sinne tangon alle kyynärpäin rämpsästä rennosti tuonne ylöspäin ja saatais hyvä allemenoaseen siinä, että joudutaan oikeasti tiputtautumaan tuonne alle kunnolla. Hyvä duuni. Oli jo parempi. Mortti on kyllä kehittynyt tässä ihan hirveästi ja niin oot kyllä Tuupi sinäkin, että te olette tehnyt ihan ilmiömäistä työtä suorastaan tuon rinnalle vedon
kanssa nyt talvella. Että me aloitettiin muistaakseni vuosi sitten, eikö niin, tää homma. Ja se oli kyllä silleen suoraan sanoen aivan hirveän näköistä silloin, että se ei niin muistuttanut rinnalle vetoa millään tapaa, mutta sen ei tarvitse muistuttaakaan. Että, niin voi aloittaa silleen niin kuin sellaisista lähtökohdista, että ei ikinä tehnyt mitään. Ja te olette kuitenkin aika omapäisesti myös treenannut tätä, että me ollaan annettu ohjeet siihen, että miten tehdään, tai niin kuin miten paljon tehdään ja mitä tehdään. Ja te olette suorittanut vaan, että ei teitä ole kukaan ollut täällä ohjaamassa. Ja käytännössä silleen, että rinnalle vetoo ekan kerran varmaan just se joku vuosi sitten, ja nyt se näyttää jo niin kuin oikeasti siltä, että ollaan tehty sitä rinnalle vetoa paljon. Että te olette kyllä niin kuin jotenkin todella hyvin ottanut se haltuun. Mutta Lindi voisi kertoa, miksi me ollaan hypitty tämmöistä vauhditota pituutta. No ensinnäkin minun mielestä ainakin hypyt on hauskoja. Sillä pysyy ihan niin kuin taas harjoittelu vähän mielekkäämpänä, kun ei ole pelkästään sitä puntin vääntämistä. Mutta sitten toinen juttu siinä on se, että se on nopeusvoiman harjoittamista. Ja se, että kykenee ottamaan sen oman voimantuoton oikeasti nopeasti, niin se kyllä siirtyy ihan kaikkeen muuhun. Että vaikka nyt sitten siihen pyöräilyyn, niin pystyt vaikka siihen vastatuuleen vähän niin kuin painamaan kovempaa tai siihen johonkin ylämäkeen sille hyökkäämään, jos on tarvetta semmoille spurtille. Kysymys jätkille, että paljon on vauhditon pituus? Enkka teillä. Tuopihan meistä virallinen tuomari tuolla kameran takana, mutta mä veikkaan, että meidän vauhditon pituus on ollut nyt jotain 3 metriä, vähän reilu parhaimmillaan. Oisko? Mitäs Tuopi nyökyttelee siellä, mutta 305, se vähitetäänkö maksimiksi? 307. Pohdin ihan sitä, että minkälaista se on nyt ollut toi talvi treenata Riuskan treeniohjelmalla, että kun teillä on ollut tämä palvelu nyt tässä käytettävissä, että on meidän liikuntabiologi Leevi ja minä fysioterapeuttina siinä ja olette saanut ohjausta, olette saanut treeniohjelmat nyt meiltä, niin mitä siitä on niin kuin jäänyt päällimmäisenä mieleen? No kyllähän tämä salireenaaminen on ollut paljon hauskempaa, mitä me Tuupin kanssa ajateltiin, että tosiaan tuo talvipyöräily ei maistu, niin tämä oli kyllä hauska juttu, että ollaan täällä tehty ja on tuntunut ainakin, että jalkoihin on tullut lisää poweria ja innolla odotetaan, että miten isolla vaihteella saa pyöräillä ensi kesänä. Hyvin on sujunut reenit ja ollut mielekästä tekemistä ja monipuolista ennen kaikkea. Ja meilläkään ei niin kuin salitaustaa hirveän pitkälti ole muuta kuin sun reenauksesta aikaisemmin, niin ollut suuri lisää sitten myös Leevin tulo kuvioihin siinä sitten. Että. Nyt kun on tämmöistä vähän säännöllisempää salitreeniä jo jonkun verran taustalla, niin mitkä on seuraavat tavoitteet treenien suhteen täällä puntilla nyt? No penkistä ainakin 150 kiloa. Tuupi vetää tuolla penkkipailla 150 kiloa varmaan tässä lähiaikoina. Te olette osannut tehdä semmoisia niin meille motivoivia liikkeitä, että siinä ei ole pelkästään sitä välineurheilua eikä pelkästään niitä painonnostoliikkeitä, vaan sitten meillä on noita hyppyjä ja tälleen. Niin. Kyllä vaan, tehdään jätkistä entistä vahvempia ja toivon mukaan polkupyörästä katkee polkimet tänä vuonna ja on kaikki rattaat soikeena. Ensi talven tavoite voisi olla saada jätkille naisia ja isompi muna. Viimeinen kysymys vielä jätkille. Miten kiteyttäisitte nyt Riuskan treeniohjelmat ja Riuskan valmennuksen 3 sanalla? Siis mulla olisi ollut 1 sana, kova, mutta lisää tässä pari. Kova, raaka ja olihan tämä aika riuska. Jätkät kyllä tietää, mitä työ niin kuin teette. Että se on selkeä. Just näin, jätkät tietää, mitä tekee ja enemmän on enemmän. Vielä loppuun otetaan moikkarina tosiaan, että näilläkin jätkiltä löytyy YouTube-kanavaa ja podcastia. Eli minne kannattaa YouTubeen, mitä myös seuraavaksi sinne kirjoitetaan tämän videon jälkeen? Kirjoittakaa sinne, että Riuska Strength and Conditioning ja Riuska SC nimellä Instagramista kanssa lisää kontsaa. Ja sitten jos podcasteja tykkää kuunnella, niin Spotifyhin ja sinne Riuskast. Ja sieltä löytyy settiä. Ei mulla varmaan muuta kuin, että toivottavasti saatte lisää naisia ja rahaa. Kiitos teille jätkät tästä, että saatiin tehdä tämmöinen video teidän kanssa. Meininki oli erittäin sport. Yes.